yleensä tässä maailmaa on oppinut kyllä, että koti on itselle tosi tärkeä paikka, mihin tiedän, että voin aina matkaltani palata. Se kumminkin edustaa mulle paikkaa, minkälaista en missään muualla maailmassa. Ehkä siellä paremmin myös oppinut päästämään irti kaikesta hulinasta ja tajunnut, että siellä asuu se koko mun luovuuden pohja. Lumilautalla on mulle keino kumminkin ilmasta itsen selittämättömällä tavalla ja huomannut, että siinä on tosi paljon lajin sisäisiä sääntöjä ja tapoja, mutta niistäkin koittanut pikkuhiljaa päästää irti. Ja on ehkä tajunnut, että päästämällä niistä irti mun luovuuskin voi paremmin puhjata kukkaan. Mä oon saanut lumilautalta niin paljon elämää jo tähän mennessä, että voin kyllä ikuisesti olla kiitollinen, mitä sen kautta on oppinut.
You can see it right away like this. Dude, snowboarding is pretty damn nice. That was so perfect.